Jaha, perho. Mikä on perhohommat menossa? Mitä roskia tänne on tuossa? Tänne on näköjään tuossa nakeltu. Ei hyvää päivää. Tuossa on roskia, eli nakeltu. Ei hyvää päivää. Oli kato roskia tuossa tullut. Niin, pistä vaan heitä roskiin. Pistä roskiin tuosta. Näköjään tuonne, että näköjään, niin tuossa joku roskia, pistä vaan emi sinne roskia, niin näköjään roskia tänne, roskia sinne vaan laitetaan, kun joku on jättänyt vaan roskia, se kumma, kun ei noita, aina jätetään näitä roskia, niin joutuu jatkuvaan siivoamaan, aina vaan tänne. Roskia, no siinä hyvä. Nyt tuli puhasta.